Puristavukille Solliver tubettaa taas teille. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa meikäläinen menee Vuorenpeikon näkötornille. Sen niminen se taisi olla. Eiköhän mennä tämän videon pariin. Tuossa me saavuttiin moottoripyörällä tuonne itse paikan päälle. Tässä on pieniä tietoja Vuorenpeikon näkötornista, eli tämä on aloitettu maalis-toukokuuta 2009, kerrokset 1-4. Tätä on sitten jatkettu huhti-toukokuuta 2010, kerrokset 5-7. Ja jatkettu huhti-elokuussa 2013, kerrokset 8-9. Ja jatkettu maalis-huhtikuussa 2014, kerros 10. No niin, ollaan saavuttu Vuorenpeikon näkötornille. Me käytiin täällä joskus 2 kesää sitten about täällä ja nyt tultiin uudestaan iskän kanssa ja joo, se on kyllä aika korkea mesta, että näette sieltä vähän videoa ja joo. Sitten me käytiin yhdessä tämmöisessä rakennuksessa, missä oli paljon puusta veistetty ja tehty ja kaikenlaisia puujuttuja, en mä tiedä, mutta tosi hienoja ainakin on ja niin kuin huomataan, niin on niin kuin huomaa, että on käytetty aika pitkän aikaa ja siellä sitten on myöskin tommosia vanhoja puhelimia ja vähän jotain linnun sulkiakin selkeästi ja kaikenlaista tämmöistä hienoa nähtävää. Oli tosi hieno toi kallio ja toi luonto ja me oltiin aika korkealla jo, vaikka me ei edes oltu siellä koko ylhäällä. Ja tossahan se on, että vielä oli korkeutta luvassa ja käytiin muutama kesä sitten täällä ja kyllä se oli hieno kokemus. Tässä näette vähän portaita ja tornin kokonaiskorkeus on 27,72 metriä ja tornissa on rappuja 123. Rappuja kaiken kaikkiaan on 298. Rautaa tässä tornissa on 3365 kilogrammaa, sitten sementtiä 435 kilogrammaa ja hiekkaa 1900 kilogrammaa. Tuolla oli kyllä upeat maisemat, todella korkealla oltiin ja vähän jännitti kun tuolla vähän tuuli, mutta kyllä se siitä. Me ollaan nyt huipulla! Jes! Näkisikö tästä tuolla jossain meidän moottoripyörä, mutta korkealla ollaan, mutta on tosi hienot maisemat. Sitten tuolla korkealla oli tommonen lippu, toi oli ihan kiva. Ja sitten totta kai mun piti tehdä tämmönen klassinen juttu, niin kuin mä oon tehnyt muissa paikoissa, kun mä oon kuvannut videon, että... No niin, nyt kirjoitetaan tänne vielä Oliver tubettaa, niin on muisto täällä sitten. Hieno mesta tää oli ja nyt me mennään ihan kohta ottaa pikku jäätelöt, mutta oli hieno paikka. Tää on hyvä. Kiitos kun katsoit videon, toivottavasti tykkäsit. Tää oli vähän lyhyempi ja vähän erikoinen tai erilainen video, mitä normaalisti ollaan totuttu näkemään mun kanavalla, mutta joo. Eiköhän seuraa videon parissa. Moi moi!